Nei, þeir eru eftir að gagla maður góðsinn og þeir ska, já, þannig að þetta er maður sískan gata til Amnesia, já, Vímex, maður kúfa sista, já, sí, þessi baska sem kúfa ás. Já, Vímex er maður myndi var sinne mikä svo sístern paikkaan, ég veit til það vähän vipuja, ja me löytti yks semmonen jutska, semmonen, me emme täytti niitä semmosia putkia, että kerrotaan mistä me niitä sitten löytää. Mm. Okei, me tsekataan nyt, me ollaan tässä pyöritty jonkun aikaa, mutta me ei päästy yhtään eteenpäin. Missä kääntää? Voisi näkyä tää molempia suuntia? Ei. Ei. Tää joku kuuluu naks, en mä tiedä. No miten tätä käännetään? Okei. Okay. Tehtiin jotain. No niin. Me tsekattiin, me tehtiin jotain. En tiedä mitä mä tein. Näille varmaan mitä tehdä jotain. Niin varmaan. No. Oo, mä tein jotain. Oo. Mä vaan vein noin kaks. Nyt. Yeah. Mitä me tehtiin? No idea. Mä saatiin jotain joku toimimaan. Mut me vieläkin tarvitaan se yksi putki. Niin. What? Okei. Okay. Okay, mitäs teit? Mä rikoin ton. Mä en voi korjata, kun tää on ruostainen paska. Oh no. Oh oh. Hetkinen. Mä ehkä tiiän. Wooden crank. Hmm. Haha. Miten mä oon hyvä? Hyvä rupe. No näin. Okei, eli vedetään tästä. Ja se laskee ton. Mitä tolleen teet? Ei se... Se on vaikka se laskee ton. Se jotenkin vähän olisi järjestyksessä. Ei, kun me pitää vetää tästä, että me lasketaan. Tai ei. You will need to push to this lodge. Mitä me työnnetään? Okei, mitä meidän pitää tehdä? Elikkä... kun sä meet siihen... Meppä niille vivuille takaisin. Niin. Nosta se toinen vipu ylös ja juokse äkkiä sille toiselle sillalle. Jos se toimii. No niin. Mistä mä hyppään? Niin. Aa. Älä vielä. No miksi? Odon vaan. Nyt. Vaikka nyt. Okei. Okay. Mä mietin, että kuka oikeesti tota oikeesti silleen miettii ilman, että niinku on kattonut. En tiiä. Siis niinku... mitä me nostetaan tuo ja kiivetään tonne ja hypätään. Kerrotakaa, jos joku oikeesti noin fiksit. Nyt ootte vaan, että miten toi osaa, miten se on niin tyhmä. Ja mulla ei oo öljyä. Mikä on vähän huonompi homma. Ei. Do you see, Daniel? Mä en näe. What? The shadow. For now. Come, let's get this out of here so we can get some peace. Yes, let's. Where to? Just down the corridor to the morgue. Morgue, hey. You did well, Daniel. Come, let's get going. Päivän vanha ruumis. Hello. Okay, löytyykö tätä öljyä? I hear you breathing. Sorry. Yleensä ihmiset hengittää. Ok, onks täällä öljyy? Muuten kuin tämmönen kaunis mies. Tämmönen saha. Voinko mä sahata juttuja? Kiitos. En voi, mä en osaa ottaa tätä. Tänne. Oh god! Lisää kauniita miehiä. Mä kuulin kuiskauksen. Mä kuulin semmosen. Niin mäkin.
Joo, mä tiin, mä tiin, mä tiin. Oh. Täällä ei oo mitään. Ei muuta kuin varoitusmerkkejä, että fuck no. Jei, lisää miehiä. Tää peli on kyllä. Saas mä kuulin. Ei kuulu mitään. Mä kuulin vähän semmosia. Tää ei... Mitä täällä on tapat? Mistä nää tyypit tulee? Mistä oikein? Saunalaita tietenkin on. Saunalahti voi mennä perseeseen. Täällä ei oo mitään. Ei niin. Paitsi löytääks me semmonen putki jostain. Taas kuuluu. Ja mäkin kuulen. Mä en tiiä. Mä kävelin niitten päältä, hei. Vähän kunnitusta. No, kunnittakaa mua. Okei. Okay, mä vaikka näin sun uudelta. Tuonne on tungettu kaks. Niistä tuolla on niinku tyhjiä. Ne oli varmaan best friends. Niin. Okei, okay. Mä oon vähän jännittää tänne. Jännityttää. Jep. Täällä oli mun mielestä lisää juttuja myös. Mikä toi kahle? Hiiret hiljaa. Oh no. Hiiret alkaa hiiren hiljaa. Haa. Oh no. Oh no. Jaa, toi ovi on rikki. I have a bad feeling about this. Jep. Tippillinen paikka. Mä en. Jep, auttakaa meitä. Ne jyrää meiti. Oh, mikä tää? Copper tube. Kupari putki. Yes, tämmönen. Kortan säästä sen. Tinderbox. Mitä täällä on tapahtunut? Okay. Ei. What? Ei täällä oo enää mitään, mennäänkö pois? Oota, mä haluan vielä tsekata. Nää äänet ei kivää. Mä en ole tsekattu näitä kaappeja. Taas tämmönen. Vie mut Narniaan. Okei. Okay. Mitäs muuta täällä on? Nothing. Ei mitään. Tinderbox. Ja öljyä. Ja tämmönen taas. Jees, lauda dum dum dum. Lauda dum dum dum. Oot. Oota, sulle se oli saatana. tämmönen. Oh god, mitä? Voinko mä ottaa tätä? No mitä me sit tehtiin? Ota se kupari juttu jo tunnissa sen päähän. Ai! Mä en tiedä, että se toimii. Okei, okay, sit pitäis mennä ottaa niinku tämmönen ja sitten pamata. Ei. Mitä se sanoo? No, mitä me nyt tehdään? Tää ei oo koko ajan silleen niinku, että joo, mitä sä teet? Oota, mitäs mä otan se? Ei vaan, niin se varmaan toimi. Kato, kuin hyvä kaulakoru melkein. Ihana. Fuck you. Onko täällä mitään juttuja, mitä mä voin käyttää, että se toimii? Yes! Mitä sä teit? Mä laitan ton mun jutun. Oh, mitä mä tein? En tiedä. Mitä mä tein? Enkä halua tietää. What? Mitä mä tein? Sä jotain otit sen verta. Mihin mä verta tarviin? En tiedä. Okei. Okay. Mene. Jesus Christ! Tää on yksityinen sairaala!
Tyn tyn tädestu. Mene herra pois. Tämä klinikka on yksityinen. Tällä klinikalla saat lobotomian ilmaiseksi. Jesus Christ, tää on kyllä niin... Mutta mistä mä tiedän, lähtikö se tyyppi vai ei? Ei kuulosta sille. Kulutun. Ja toi korvan riehuu tuolla. Nyt toi meidän iskä tulee, että jees, jees. Niin. Ja se tulee, mä sanon, että shut the fuck up. Okei. Okay. Se ei oo lähtenyt mieleen. Ei, mä kuulin semmonen tumma. Sit se kohtsili, onko täällä ketään? Oh-oh. Mä en pitää ottaa yks tämmönen äkkiä. Jos sä meet? YOLO. Oh my god. Juttakaa se rikko se. Miksi joo? Sori sen päin! Laila sinä sinä olen nurkkaan itkee. Mene pois! Mene pois! Kusipää. Me pyöritään kohta. Oi se tulee opetta. Rumit, pitäkää turvat kiinni. Ei tää nyt ollut niin hauskaa. Me pyöritään kohta. No se laudun. Mä oon ottanut jo yhden. No se vitoinenkin. Ei se auta yhtään, me pitää vain valoa. Tyyppi. Olkaa muu. Pistää vähän kädessä, koska tässä on valo. Älkää juoko. Miten menee jätkät? Varmaan tosi hyvin. Uskon. Okei. Niin nyt mennään hitaasti, eikä juosta päättömästi suoraan eteenpäin ja odotetaan, että se on varmaan mennyt. Oota, nyt mennään taas. Se ei mennyt tonne, eikä se on vieläkin siellä. Ihan hitaasti. Se olisi joku joulu. Ota stop. Joulu! Joulu! Oh. Oi god. Oh god. Okei, okay, eiköhän me täytetä tähän. Me saatiin jotenkin edistys. Mä yhteen tiedä, kuinka pitkä tästä tulee. Mut teistä tykkäsin, että käy tilat kaukana. Mä saatan lisää. Mä koosin 07. Moro. Loppurihjäämis. Hakeletaan semmoista. Loppurihjäämis.